Niin, Frans, tiedäks mitä näissä kyllä on näissä kanoissa, katsoit. Näin sit syö mitenkään sä. Joo ei. Kokeillaan nyt millain tee käy. Joo, otetaan sut sieltä tulvaa. Kuka sä oot? No ette te nyt kuitenkaan Nanna. Eikö Nanna? Hyvä. No. Hei, nyhän me kokeiltaan. Laittakaa nyt kätenne tälleen. Joo, Frans kans. Joo, lait säkin. Niinku tälleen. Ja voi vitsit, tiiäks mitä? Nyt mä laitan sul tälleen. Ja tiiäksä mitä, Frans? Sit tulee kukko. Ja tiiäksä mitä? Sul tulee kana. Eikä muuten syö sillä Se syö sit tälleen päm. Mut ei se haittaa, eihän. Ei. Laita oikein hienosti tollain lautane oikein. Laita oikein tolleen. Tuls nyt koklaa. Tul vähän tänne taaksepäin. Kato, niin muutkin näkee. Hei, anna vaan. Hei, hienoa. Eiks teistä kukaan pyöhtynyt? Hei, komio. Hei, muuten. Aika hyvin roiskuu, hei. Voiskos tätä muuten sitten? Voisko tätä sit hei niinku sillain niinku... Jos laittais... Eiks vuohenmaitoa voi juoda? Joo. Voihan sitä juoda. Ei voikin, vaikka juuston tekis tai jotain. Täräytäänkö jollekin suoraan suuhun? Kuka tulis?